I was traveling deeper into the dark place. The poem on the wall was growing at the same pace, dogging my footsteps, like my unwanted shadow moving in the corner of my eye. It wasn't my writing. I didn't know what it was. A terrible prophecy, a curse looming over me. Onko täällä ketään? Ahti. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Saapuu hänet verran.
oli sinua ikävä. Olit Veikon kanssa. Siksi lähdin. Hän on poissa. Ollut jo kauan. Kun nyt lähden. Lähde kanssani. Mutta vasta tämän yön jälkeen. Kontasuojan pohjalla änkyrä kännissä ja huusi ja sopertteli, että armo, armo, rakkas veli, anna armo, mä kuolen! Ai, saatana. Kato. Tuhlaajapojan paluu. Ja häntä kuipien välissä. Tuliko hakemaan anteeksanta? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Ja nyt kun muistan, millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se ainen länkytys. Uhrilla ja mestarilla. Mutta ei se paskaveli kelvon edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäis sinutkin pistää. Miten on? Nyt tuli tupen rapinat, poika. Leikataan parta! Leikataan pojalta parta! Miksi palasit, kun kerran lähdit? En aikonut, mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu, kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarinaa. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Sitä paitsi, sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen, kun sinä lähdit. Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Malja. Mille juomme? Yöttömälle yölle. Palasit luoksemme. Palasit.
sinut tuon puoleiseen. Sanotaan, että Aleen kurkotteli ja... Pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Aleenin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa. Thank you.
tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneeseen. Ausaalissa! En kierrä kehää. Tämä on spiraali. Hän luoksesi saapuu, hänet verhot tuon.